vähän vaikea. Kiekko siihen viivaan, hän selvittää tämän hyvin. Ja näin sitten Lenni Hämeenaho, Nyman. Kärki viivassa. Kärki takaisin sinne Nymanille ja näin on sitten kuvio kunnossa. Nyman. Kärki. Kärki lähtee virittämään ja virittää Suomen kavennuksen. Sitä vähän huudeltiin tältä selostamosta sitä kavennusmaalia. Ja sitä johtajuutta ja sitä myöskin ylivoimalla nyt saadaan. Suomen kolmas ylivoima tässä ottelussa. Se tuottaa tulosta ja se on Aleksanteri Kaskimäki, joka tuo kiekon lopulta ohjaa maaliin. Kaunis ylivoima maali. Joo, näin se pitää olla. Käännetään pohjassa takaisin viivaa. Viivaa tuo neljä on vähän valahtanut ja tuot saman tien kun linjaa auki, niin kärki päättää kuule koittaa. Viisas veto. Erittäin viisas. Mitä sitä enempää hieroa? Jos se linja auki siellä liekittää, niin aina palaa vaan. Ei, kyllä nimenomaan tämä käsittääkseni on se ylivoimapelin tarkoitus. Laitetaan kiekko maali. Olipa upea ohjaus myöskin Kaskimäeltä. Aleksanteri Kaskimäen ja Suomen joukkueen ensimmäinen maali tähän turnaukseen. Ja se tulee kyllä makeaan. Tulee äärettömän tärkeä. Are you listening? Damn.